Oi, juoskaa joku sinne pallon rantaneen vollesta hirvittävää vittu laukaus. Ja mennään aina Pennaselle saakka. Mitä vittua Pennanen, saatana? Ja... Ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Nyt pelataankin jotakin muuta. Pelataan Pessiä ja tässä meillä on jotakin siistiä. Itse asiassa kyllä te varmaan se tuosta videon nimestä olette jo nähnyt. Elikkä Veikkausliiga on meillä mukana tosiaan täällä. Niin kuin näkyy, että tää on vähän niin kuin modattu tähän. Tai en mä tiedä onko sitä varsinaisesti modattu, mutta se kuulostaa siistimmältä, niin kuin olisi tehnytkin oikeasti itse jotakin. Meillä on tosiaan Veikkausliiga täällä on. No on tässä muutama ykkösen jengikin. Ja ajattelin, että voisi lähteä katteleen tässä career mode systeemiä taas. Mikäli se kiinnostaa, niin tykkäys tuon videolle ja laittakaa kanava ja kommentoikaa myös mitä mieltä ootte. Mutta joo, tästähän on myös mahdollista sitten tehdä tuommoista Pikaoman legendimoodia kanssa, missä pystyy myös aloittaa sitä Veikkausliigasta ja päästä vaikka sitten majuun ja kaikkea muuta mukavaa. Elikkä toisin sanoen sama asia kuin Pia Prousa Fifan puolella ja NRin puolella, ettei yhden jätkällä höylättää. Nyt me lähdetään kattelemaan, me lähdetään AC Oululla, totta kai nousijajoukkue. On sitten Jykää saanut kenkää. Tää Roberto Carloshan se on sitten ihan ilmiselvä jatkaja minun mielestä tuohon AC Ouluun seuraavaksi. Kyllä, Roberto Carlos jatkaa AC Oulun peräsimessä, kun Jykä sai väistöön nyt tietenkin, tuli sen verran kova nimiin, niin on se kumma, jos ei ole puolen kentän vapaarit upota pikkuhiljaa sisälle. Joo, tässä olisi asetukset mahdollisimman realistisena yritetään pitää. Tämä Pessi ihan ylipäätään on pikkusen realistisemman oloinen ainakin mitä tuo FIFA. Et... on se lyhyt jätkä. No, se on ollut staffi ottaa vastaan, taisi olla Rafinha tuossa. Tuosta ei sitä kyllä mitään, jotta mikä se on. Tämähän tässä on hyvä, että sä pystyy itse vaikuttamaan kaiken maailman systeemeihin. Niinkö vaikka tää... mitä jos... olisiko se 5 liigassa mahdollista? Meillä on se 16 joukkoa, meillä on 4 jengiä myös tuosta ykkösestä, koska 12 ei pystynyt vaan ottamaan. Se on joko 14 tai 16, mä että otetaan nyt kaikki suomalaiset porukat mukaan. Se ei todellakaan tulla päästä viienneksi. Ja kyllä, joo... sitä tähän, että kymmenessä. Sitä katsotaan, saadaanko me jo kenkään tässä vaiheessa. Siellä ruudun mainokset, Veikkauksen mainokset, on aivan mainion näköinen toiminta tämä kyllä. What's your plan? It's up to players. Tää ollaan vähän salaperäisiä, meillä on omat ideet. Tässä millaista jalkapalloa me halutaan pelata. Kovaa peli. No niin, sitten päästiin tänne Raatin toimistoon jo näköjään. Se ollaan selkeästi Twitterissä sitten 11 000 seuraajaa, nyt on Facebook, aivan sama. Ei noita vielä ihan hirveitä ole. Ei ole joukkueessa tosiaan ihan hirveästi mitään taitoniekkoja, että Rafinhan 6-3. No niin, se olikin ainut 60 päällä oleva jätkä. Ei mitään, tämmöisellä joukkueella se on mukava lähteäkin rakentelemaan. Keskikentällä tarvitaan äijä, niin kuin näkyy, meillä budjettia ei ihan älyttömästi, että transferbudjetti on 264 tonnia, salaribudjetti, eli palakkoihin voi mennä 18 tonnia. No niin, katsottiin tässä vähän äijä, ketä voisi hankkia. Tää on nää nyt kaikki ihan älyttömän hintaisia, ketä täällä on. Mä ajattelin, että tämän pelin mukaan aseolu heikkoudet on niin keskikentällä, vaikka minun mielestä heikkoudet on kyllä oikeasti hyökkäyksessä, mutta no ei se nyt ole niin justiinsa. Katsotaan, jos tältä jonkun lainalle jonkun äijän voisi saada. Se on tuosta 1 year low and transfer fee. Voi vittu. Katsotaan lähteekö ne. Tässä on peliä, että sä Pessissä tuo, että sä pystyy laittamaan 5 tarjousta kerralla sisälle. Ei voi olla sille miljoonaa ja hylätä niinku Fifassa sitten. Joo, täällä yksi äijä olisi nyt sitten niinku tulossa joukkueeseen jo. Arif Ilveksestä. Ja nimenomaan lainalle. Sitten pitää maksaa 57 tonnia sitä lainasta, mutta me tarvitaan tuohon keskikentälle laajuutta. No niin, siellä on taas AC ollut paita nyt ensimmäistä kertaa sitten. Ja uusi äijä tulee, Arifi. Mikä helvetti se olikaan. En muista, että ei vittu, että ollaan ihan ukko. Sport Boys. Melko joukkueen nimi. Perulainen Sport Boy. Joo, kyllä me Tamminen otetaan. Se on niin iso kokoinen äijä ja se on kohtalaisen nopea. No niin, Veikkausliigakausi lähestyy.
voittoa tällä iltaa. Sitten Roberto Carlosin debyytti valmentajana ja polkastaan veikkausliigakausi käyntiin. Viikonloppuna se alkoi oikeasti ja siitä innostuneena piti tämä pessi ostaa ja ladata tämä veikkausliigapäivitys. Sanotaan, että me ollaan valmiina, kun Raatistadionilla aika myöhään kello 21 reikä leipä alkaa matsi ja heti alkaa pois Suomen derbyllä. Tai ei tämä nyt ehkä derby ole, kun kuitenkin kilometrejä välissä se 200-300, paljonko sitä nyt on. Ja siellä on hyvää puukia kopis. Roberto Carlos ohjaa joukkoja, niin kaikki varmasti kuuntelee. No niin, Raatistadionilla ollaan valmiina lähtöön. Tämähän ei edes kauas erua sitä oikeasta Raatista. Se, että Merikoski puuttuu vierestä, mutta ei mitään. Hyvä Rinen oikeassa lajissa keskittää. Kokko pääsee puskemaan, mutta ohi menee. Kokkoa tavoitellaan, Kokko. No häviää se, Rantanen. Ui, mitä vittua, kyllä tuli sukili. Anna kortti. Ei noussu lappu, mutta... Sieltä napitellä suoraan vittu polove. Nurmela. Melko allalla on kyllä nyt... Ropsin puolustus, Nurmos. Heikkilä. Heikkilä välitön keskitys nyt. Hyvin haisteli sinne maali, ettei kukaan siellä oliko. Menisikö joku sitä vierestä vaikka? Ja mennään häntä Ölanderi. Nyt hyvää nousu Ölanderilta. Pikku keskitys ja... Oi, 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 juoskaa joku sinne pallon Rantanen vollesta. Hirvittävää vittu laukaus. Jokelainen. Jokelainen ajaa se tilaa itselle sieltä ja... Ui, olipa hyvää muino sen liukutaklassista. Ja nyt kääntyy sitä Ropsin vastahyökkäyks pyyny. Rahimi, ai, nyt on Rahimi läpi. Nyt on Rahimi läpi. Mikä on Rahimin ratkaisu? Vielä vie tuosta pakia. Vittu tekee maali. Ensimmäinen kunnollinen paikka Ropsille ja Rops johtaa 0-1. Kyllä vei ihanasti kyllä tuossa meillä Rafinhaa. Rahimi. Oi oi, pyyny läpi ja ampuu onneksi kilometrin verran ohi. Aika siirtyä toiselle puolelle. Tiukkaa vääntöä ensimmäinen puolisko. Ropsissa vähän pelistä kiinni, kun saa tehtyä vastaajakaista maali. Muuten ollaan oltu kuitenkin melko lailla me hallitseva osapuoli. Muinonen. Muinonen pistää Rahimille nyt. Rahimista pallo pois, kiitos. Ui, Kokko. Hyvä Rene. Ja Rahimi pääsee puskemaan toisen maalin. Perkele, se tuli nopeasti. Vaihdetaan Tamminen kentälle, Sadaatti ulos. Tamminen. Joo, aivan loistava Jokelainen. Mitä? Sikaa. Eikä tullut mitään vittua, perkele. Vituun puusilimä. Rantanen, hyvä avaus. Ja vieläkö saadaan palattua Tammiselle saadaan. Eikä paitsi ammu. Ja kyllä, jes. Tamminen tekee debyytinsä maalia. Oliko Tamminen peräti Ropsin miehiäkin? Heti ja tuuletus kulumaan totta kai vanhaan seuraavastaan. Tai itse asiassa omistaja seuraavastaan, se kuuluu asiaan. Mojander, pitkä avaus. Ja mennään aina Pennaselle saakka. Mitä vittua Pennanen, saatana? Mitä se teki taas? Nyt vaan painetta vahteraa pitkä avaus. Kokko voittaa sen. Nyt pallo pois. Ui vittu, kun potkasi polveen taas. Ei saa antaa pyyny laukausta. Ja no niin, kyllä se peli taisi olla ohi. Ölander edelleen pitää pallo. Hyvin nousee Ölander. Eipä se keskittää. Ei. Oh, irtopallo. Ja kyllä. Vielä tulee kavennus. Se auki ja se paikka kuin varkai. Ja Lauren Sertsiä se tekee sitten maali heti, kun tulee kentälle. Voi hyvää ne aika, mikä paikka. Justis. Ei mitään, me otetaan kaikki, mitä Ropsi meille vaan tarjoaa. Ja Rahimi läpi ja nyt! Ei, Pennanen saa tänään mitään kiinni. Sikaritsi. Hyvä katko. Ei vitsi, Tamminen hereille. Hei, mitä? Kaukua. Kokko, mitä siellä täällä tapahtui? Mitä vittua tämä puolustus tekee? Aivan unes. Ja sieltä punaisen arvonen suoritus ja vielä pallo pilikulla. Ja tuonne hypätä. Ja torjutaan vielä rankkari. Harmiko sille enää mitään merkitystä, mutta tää vähän Pennanenkin jotakin kiinni tähän matsiin. Match day 1, miten on mennyt muuten. Ei siellä yllätyksiä, HJK voittaa vaan pelissä. Interi voittaa KuPSin 2-0, no se ehkä vähän Interi on kovaa porukkaa ja mitään.
Onko mutta simuloija alta pois. Nui, se hypätään yli, katsotaan mikä on tulossa. Saatinko pistetili auki? No ei saa vittu 4-0 tukkaa. Pennonen saa tarjouksen. No ei todellakaan. Siitä pikkusen leputetaan jätkiä ja simuloija nyt tämä Suomen Cupin pelikin alta pois. No 2-0 tulee tukkaa. No niin, lähdetään vielä tähän jakson päätteeksi simuloimaan Vepsukkaa vastaan. Katsotaan, ja täältäkin tulee tukkaan. Kyllä aika pahassa ongelmissa on AC ollut tällä hetkellä. Joo, en mä ehkä ihan vielä oo Heikkilää valmis myymään. Ja vielä vähemmän Koskelaa. Koskelasta nimittäin tullaan saamaan parin kauden päästä ihan hyvät rahat. Mä ei tosiaankaan tarkoita, että FIFA olisi loppumassa. Sitä nyt on vähän muutama viikko taukoa, pari viikkoa tätä taukoa FIFAsta. Ja se ei ole loppumassa. Aikaa nyt pelattua sitä. Okei, okay, kerran pelata mitään, niin kuin näkee, niin videoiden tahti on ollut nyt vähän niin kerran viikkoa. Katsotaan, jos sä pääsis vähän aktivisoitumaan ja NR jatkuu taas. Ja tosiaan tykätkää tästä videosta, mikäli haluatte, että tämä jatkuu, tämä sarja. Tai että tehdään tästä sarjaa. Miltä se kuulostaa, se pikkaamalle Legend Pia Pro hässäkkä. Ihan silleen, että tästä meidät ihan arvalla johonkin paskajoukkueeseen vaan Veikkausliigassa. Todennäköisesti se on KPV. Se voisi itse asiassa ottaa pois sitä. Ei mitään Pokkolan pokia vastaan, mutta on se vähän nähty porukka. Ei mitään, pistetään tähän jaksopakettiin. Kiitos kun katsoit videon. Tosiaan tuossa oli kaiken maailman systeemit jo kerroinkin. Muistakaa tykätä, kommentoida ja tilata kanavaa. Se on mun osalta kiitos ja moi.